Ja kun sä nyt olet pyrkimässä presidentin virkaan, meillä on työhakemus, odotapa. Muista katsoa loppuun asti, siellä on taulukot tämänhetkisestä tilanteesta gallupeissa. Se on sulle tommonen hakemus, täytä se ihan rauhassa, noin, ole hyvä. Saa käyttää niinku mielikuvitusta tai mikä nyt sit tulee mieleen. Selkeä hyvä käsiala on. No niin, jos luet vaikka itse tuon kolmannen tämän huumorivastauksen, eli kysymys ja vastaus, mitä vastasit? Jos minut valitaan presidentiksi, minä en voi enää käyttää vapaasti shortseja kesähelteillä. Miksi et voisi käyttää? Presidenttihän voi tehdä melkein mitä vaan. No Kekkonen kyllä käytti, mutta tällaisessa modernissa demokratiassa se voi olla vähän vaikeampaa. Voi tulla sanomista. Ihan taatusti tulee sanomista. Mitäs muuta siellä luetaan tästä nyt ääneen, mitä olet vastannut? Presidentin tärkein tehtävä on ulkopolitiikka, ylipäällikkyys ja arvojohtajuus. Minkälainen arvojohtaja olisit? Välittävä, keskusteleva, läsnä oleva, empaattinen, kuunteleva. Hyvä, tuo kuunteleva on tärkeää. Se on tärkeä. Sitten presidentti, jos minut valitaan presidentiksi, lupaan, että menen Suomen etu edellä aina ja yhdessä. Tuohon pitäisi vielä lisätä, että koko Suomen etu edellä aina yhdessä. Saat lisätä, laita siihen koko. Tulee tuhruseksi. Ei haittaa. Pääasiat, faktat on oikein. Koko Suomen etu edellä. Hyvä. Are you listening? Damn. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.